No niin, ja se on taas, tervepä tuloa taas tänne Mad Dog Markkasen Lännen elokuvien esittelykanavalle, tänne DVD-saluunaan ja YouTuben viimeiselle rajaseudulle. Tervetuloa. Ja nyt ollaan osassa 22, ja elokuva olisi tällä kertaa legendaarinen A Fistful of Dollars, eli suomennettuna kourallinen dollareita. Ja tämä elokuva on vuodelta 1964, ja tämän on ohjannut Sergio Leone. Ja pääosista löytyy Clint Eastwood, Gian Maria Volonte, Wolfgang Luski ja Mario Brega ja Marianne Koch. Ja musiikin hoitaa kukas muukaan kuin Ennio Morricone itse, ja joka käytti tässä leffassa nimeä Dan Savio. Ja pituutta tällä elokuvalla on 1 tunti ja 36 minuuttia, ja ikäraja on 15. No niin, että nyt ollaankin sitten aika ytimessä, mitä tulee legendaarisiin lännen elokuviin. Eli kyseessä ei ole mikään muukaan kuin The One and Only, eli dollaritrilogian ensimmäinen osa, ja koko spagettivesten Gerren suuren yleisön tietoisuuteen nyt jo melkein 50 vuotta sitten räjäyttänyt ikiklassikko Kourallinen dollareita. Eikä tästä mun mielestä mitenkään ole aika tehnyt tehtäviään, tai että tämä on vieläkin upea leffa tänäkin päivänä. Samalla tämä leffa myös luonnollisesti toi pääosan esittäjän Clint Eastwoodin ohjaaja Sergio Leonen ja musiikista vastanneen Ennio Morriconen maailman maineeseen. Että se oli sen verran läpimurto joka saralla. Ja maailman ensimmäinen spagettivesten tämä ei kuitenkaan ole. Jos joku semmoista ajattelee, niin tämä ei ollut kuitenkaan ensimmäinen spagettivesten. Mutta varsinainen kunnon alkulaukaus kuitenkin tälle loistavalle kentälle oli kuitenkin tämä. Ja loppuun historiaa. Mutta hei, mä yritän tässä vähän pitää tämän esittelyn mahdollisimman lyhyenä, ettei tule vahingossa spiikattua mitään pari tunnin esitelmiä tästä aiheesta. Mutta se voi olla tietysti, että tästä esittelystä tulee hieman kuitenkin pitkähkö, koska tämä leffa on sen verran legendaari osastoa, että näin se vaan nyt on, että matskua riittää tästä. Ja Clint Eastwood näyttelee tässä ensimmäistä kertaa miehelle tutuksi tullutta mies vailla nimeä roolia, mutta leffassa häntä kutsutaan myös nimellä Joe, joka näkyy myös leffan loppukrediteissä. Ja Gian Maria Volonte näyttelee Ramon Rojoa, kylän toisen roistojengin johtajaa, jonka perhe hoitaa kylän asekauppaa. Ja tämä Volontehan näytteli myös tämän leffan jatko-osassa vain muutaman dollarin tähden. Hän poistui tämän maailman näyttämöltä vuonna 1994, 61 vuoden ikäisenä, ja kuolinsyynä oli ilmeisesti sydäninfarkti. Että rest in peace vaan ja kevyet mullat, mutta oli legendaarinen äijä hän, niin kuin leffasta näkee. Ja Wolfgang Luski näyttelee sheriffi John Baxteria, kylän toisen roistojengin pomoa, jonka perhe taas hoitaa tuota viinapuolta, viinakauppahommia, paikallista alkoa. Ja Mario Brega näyttelee Chicoa, Rojon jengin jäsentä, ja on muuten kunnon körmyjen körmy tämä ukkeli tässä, että sen verran brutaali ilmestys on, ettei ihan toivoisi törmäävänsä syrjäisellä kadulla, ainakaan ilman kättä pidempää. Ja Brega näytteli myös muissakin, tai näissä kaikissa muissakin dollaritrilogian osissa, ja veti kyllä unohtumattomat roolit näissä kaikissa. Muissa spagettivesterneissäkin häntä nähdään myös, että kannattaa tutkia asiaa. Brega, kuten tämä Volontekin tässä aiemmin, kuten mainitsi, kuoli vuonna 1994 myös. Että aika sattumaa, että vain muutama kuukausi ennen Volonteja, että tosin Brega oli Volonteja 10 vuotta vanhempi, mutta kuitenkin. Mutta melkein samaan aikaan lähtivätkö nämä kaksi legendaa tästä leffasta sitten. Ja sitten Marianne Koch näyttelee Marisolia, kylän kaunista kauppatavaraa, quote. Ja musiikkipuolen hoitaa persoonallisella ja siihen aikaan mullistavalla tyylillään yksi tunnetuimmista western-säveltäjistä ikinä, eli maestro Ennio Morricone, joka tosin on leffan krediteissä nimellä Dan Savio. Ja tässä pantiin paljon uusiksi, miltä lännen elokuvien musiikin tulisi kuulostaa, että siinä niin kuin uusittiin aika rankalla kädellä. Ja ohjaaja Leone halusi Morriconen säveltävän jotain Dimitri Tiomkinin kaltaista musiikkia, mutta elokuvan pienen budjetin takia piti kehitellä totaalisen uusia ideoita asioiden sitten hoitamiseksi. Ja niitähän kyllä löytyi Morriconelta. Osan musiikista Morricone sävelsi itse asiassa jo ennen elokuvaa, mikä on aika epätyypillistä sinänsä. Että, ja sehän on myös hauska juttu myös semmoinenkin, että Leone piti Morriconen musiikista niin paljon, että sen takia elokuvassa on monesti niin pitkitettyjä kohtauksia, kun Leone ei halunnut, että musiikki loppuu. Että siksi nämä leffat ovat näin hitaita, koska Leone ei halunnut Morriconen musiikin loppuvan. Että semmoista triviaa.
Mutta eipä voi Leonea tietysti paljon syyttää yksin, että kyllähän nämä Morriconen sävellykset on siis alansa parhaita ja ikivihreitä, että ymmärrän yskän. Ja DVD:ltä ei sitten löydy e-traileria, mikä on kyllä harmien harmi, koska leffa on sen verran klassikko, että olisi kyllä ansainnut jotain bonusta, mutta kun ei oo, niin ei oo. Noniin, mennäänpä seuraavaksi sitten esittelykuvaukseen. No niin, ja nytten taas perinteiseen tapaan olisi vuorossa esittelykuvaus. Elikkäs, elokuva kertoo tuntemattomasta bonchoon pukeutuneesta, pikkusikaria tupruttelevasta ja silmiään sirittelevästä miekkosesta, joka ratsastaa muulillaan USA:n ja Meksikon rajamailla sijaitsemaan pieneen kyläpahaseen nimeltään San Miguel. Ja kylää pitävät pihdeessään kaksi jengiä, toisaalta rojot, jotka hoitavat asekauppaa, ja toisaalta baksterit, jotka hoitavat ja kauppaavat viinaa rajan toiselle puolelle. Ja siinähän on sitten hyvä bisnes jeesata vähän kumpaakin jengiä sopivasti ja tienata mukavat rahat siinä samalla. Tai niinhän sitä ainakin luulisi. Mutta kaikkea sitten sattuu siinä matkan varrella, että sellaista joo. Ja leffassa Clintti näyttää myös hyväsydämisen puolensa siinä auttaessaan erästä perhettä saamaan uuden alun. Että ei varmaan ollut ihan helppoa kyllä asua tuollaisessa kylässä, että varmaan lyijymyrkytysten vaara paikallisena asukkina oli varmasti hyvin korkea, luulisin. No niin, mutta sitten mennäänpäs triviaan sitten. No niin, ja tämä leffa oli ohjaaja Leonen ja säveltäjä Morriconen ensimmäinen yhteinen leffaprojekti. Ja tästä eteenpäinhän, kuten kaikki varmasti tietävätkin, he olivat kuin paita ja perse, mitä elokuviin tulee. Ja hyvä niin, koska parempaa kaksikkoa kyllä saa hakemalla hakea. Ja tunsivathan he jo toisensa kouluajoista saakka, että kolmannelta luokalta, sieltä luokan perukoilta. Tosin ei varmaan silloin vielä kyllä leffot ollut mielessä, mutta vanhoja tuttuja olivat kouluajoilta siis jo. Ja alun perin leffan nimeksi oli tulossa The Magnificent Stranger, mutta se vaihdettiin nykyiseen muotoonsa vain 3 päivää ennen teattereiden ensiesitystä. Mutta kukaan ei esimerkiksi muistanut kertoa sellaista tietoa Clint Eastwoodille, eikä Clintti siis tiennyt kuinka hyvin leffalla meni, ennen kuin sen agentti näytti sille lehtiartikkelin aiheesta sitten 3 viikkoa myöhemmin. Ja varmaan Clintti ihmetti, että mitä. Ja Clintti auttoi paljon hänen hahmonsa suunnittelussa. Hän osti mustat farkut urheilukaupasta Hollywood Boulevardilta, hatun Santa Monican puvustofirmasta, bonchon jostain pikkukaupasta Espanjasta, ja sikarit Beverly Hillsistä, jotka Clintti palotteli 3 osaan, että sai ne pienemmiksi, että ne mahtuisi taskuun paremmin. Ja muutenkin oli hyvä olla olemassa eri pituisia sikareita valmiina eri kuvastilanteisiin. Ja jossain artikkelissa aikoinaan Clintti mainitsi, ehkä vähän huumorillakin, mutta että hänen irvistelevä ilmeensä johtui juuri noiden sikareiden suussa roikottamisesta. Että eihän se äijä edes polttanut, mutta hyvin uskottavastihan se kuitenkin tuntui siinä leffassa siinä kessuttelevan anyway. Ja sikareiden merkki todennäköisesti oli nimeltään Toscani, italialainen sikarimerkki. Ja tulkeille löytyy käyttöä leffan teossa, koska porukkaa oli vähän sieltä sun täältä, jotenkin piti pystyä kommunikoimaan, ettei mennyt ihan pelkäksi viittoiluksi vaan ja silleen. Ja kansainvälisiksi käsimerkeiksi. Ja Eastwoodin silmien siristely johtui auringon ja elokuvan teossa käytettyjen kirkkaiden lamppujen yhteisvaikutuksesta. Tai sitten se Eastwood tiesi, että siitä tulee kohta suuri stara ja itsekin häikäistyi omasta tähteydestään jo valmiiksi. No joo, en tiedä sitä. Ja kun leffa teki Amerikan TV-ensiesiintymisensä vuonna 1975, niin uusi prologi tehtiin leffan alkuun, jossa Alienkin leffasta tuttu Harry Dean Stanton näytteli uuden osion leffan alkuun. Ja Stanton on kyllä hieno old school näyttelijä, joka jaksaa vieläkin tänäkin päivänä näytellä kunnioitettavassa 86 vuoden iässä. Way to go, Harry! Mutta aika paha heitto tämä prologi muutenkin, että Leone saati Eastwood eivät kumpikaan olleet siinä millään tavalla osallisina. Että aika turha lisäys mun mielestä kyllä, että mutta jos jotain kiinnostaa muuten sitten tämä jälkeenpäin kuvattu tämä pätkä, tämä prologi, niin ihan ilman alkuperäistä filmiporukkaa tehty pätkä jo ihan mielenkiinnostakin, niin tohon linkki tohon klippiin löytyy tämän esittelyn alta olevista noista linkeistä, että katsokaa itse ja ihmetelkää, että mikä ihmeen lisäys siellä oli. Mutta se linkki löytyy tosiaan tuosta alapuolelta. Ja USA:n leffateattereiden ensi ilta oli 3 vuotta leffan valmistumisen jälkeen, eli vuonna 1967.
Ja tämä leffahan on myös remake Akira Kurosawan elokuvasta Yojimbo vuodelta 1961. Ja tästähän luonnollisesti seurasi aikoinaan oikeusjuttukin, jonka Kurosawa lopulta voitti ja sai 15% elokuvan maailmanlaajuisista tuloista ja jakeluoikeudet Japaniin, Taiwaniin ja Etelä-Koreaan. Pohjois-Korean jakelijasta ei ole tietoa. Ja myöhemmin hän Kurosawa totesi, että tienasi enemmän rahaa tällä leffalla kuin omallaan. Ja alun perin tähän leffaan Leoni suunnitteli Henry Fondaa ja James Coburnia, mutta ne pyysivätkin liikaa rahaa, joten Clintti tuli loppupeleissä sitten halvemmaksi. Ja ainahan sitä pitää vähän kilpailuttaa porukkaa. Niin, ja Bronsoniakin pyydettiin, mutta se kieltäytyi ja kehtasi vielä väittää kässäriä huonoimmaksi, mitä oli muka koskaan nähnyt. Jotenkin minulla on sen mielikuva, että ehkä hänen mielensä muuttui myöhemmin. Hihi. Ja Clintti hämmentyi tullessaan elokuvan kuvauksiin, kuinka vähän niin kuin noi käsikirjoittaja ja muut tiesivät Amerikan villistä lännestä ja aikaperioidesta. Joten Clintti pääsi opettamaan näille italiaanoille, kuinka asiat oikeasti olivat. Ja Gian Maria Volonte ei sitten ilmeisesti tullut kovin hyvin toimeenton ohjaaja Sergio Leonen kanssa, ja se yritti myös ystävystyä Clintinkin kanssa, mutta kielimuuri ja poliittiset erimielisyydet pistivät sen asian sitten poikki ja pinoon, ja ei sitten oltu enää ystäviä, tai noin, en tiedä, kai ne kuitenkin pärjäs siellä kuitenkin. Alright, tämmöstä kaikkea, mutta hei, mennäänpäs katsomaan nyt tämän legendan tämä traileri tässä, ja palataan sen jälkeen takaisin tänne. Että kattokaa traileria, palaillaan. Noni, morjens. This short cigar belongs to the man with no name. This long gun belongs to the man with no name. This poncho belongs to the man with no name. Rico! Heard you wanted to see me. What's wrong, Ramon? Losing your touch? Shoot to kill, you better hit the heart. Aim for the heart or you'll never stop me. The man with no name. Danger fits him like a tight black glove. He is perhaps the most dangerous man who ever lived. Three coffins ready. I don't think it's nice you laughing. You see, my mule don't like people laughing. He gets the crazy idea you're laughing at him. Now, if you apologize, like I know you're going to, I might convince him that you really didn't mean it. My mistake, four coffins. This man with no name is played by Clint Eastwood. He's going to trigger a whole new style in adventure. A Fistful of Dollars is the first motion picture of its kind. It won't be the last. All right, no niin, ja tervetuloa takaisin sieltä traileriulottuvuudesta taas tänne DVD-salunan hämärään ja tunkkaiseen takahuoneeseen. Eli eiköhän tämä traileri selventänyt, mistä niin sanotusti kana kusee tässä leffassa. Että aika paljonhan on vettä virrannut Rio Bravossa, kun tämä leffa on nähnyt alkuperäisen ensi-iltansa, mutta eipä aika ole kuitenkaan tämän klassikon mainetta ja laatua paljoa murentanut. Eli jos et vielä ole aikuisten oikeasti vielä nähnyt tätä yhtä maailman kuuluisinta lännen elokuvaa, niin korjaa nyt hyvänen aika asia heti.
että tämän dollaritrilogian näkeminen, jos mikä, kuuluu myös ihan yleiseen yleissivistykseen. Että meikäläinen Mad Dog Markkanen suosittelee täysillä, että en jaksa oikein uskoa, että pettyisit. Ja tämä leffa on siis ensimmäinen osa kolmen elokuvan sarjaa, eli tätä dollaritrilogiaa. Ja lähiaikoina, kenties jo seuraavassa esittelyssä, tulen syväluotaamaan tarkemmin sarjan toisen osan, eli vain muutaman dollarin tähden. Ja hei tosiaan, ja katsokaa ihmeessä tämän jälkeen se vuonna 1977 tähän leffaan väsätty se uusi aloitus, mistä puhuin aiemmin, että se linkki siis löytyy tämän videon linkeistä tästä alapuolelta. Mutta Leonia ja Eastwoodia siitä klipistä on sitten turha etsiä, vaikka suuren slasilla, mutta sellaista ei löydy sieltä. Mutta ihan mielenkiintoinen sinänsä klippi, että kattokaa ihmeessä toi homma, että mikä ihmeen prologi siihen on veivattu. Joo, mutta hei, kattokee, ja tervetuloa taas takaisin tänne suomenkielisten lännen elokuvaesittelyiden luvattuun kanavaan, eli YouTube-kanavalle nimeltä DVD Saluna. Meikään sitten Mad Dog Markkanen ja kaivamaan taskusta kourallinen euroja ja kauppaan hakemaan vähän virvoitusjuomia. Se on morjens ja molskis nyt. Morjens.